Eli nyt kun tilanne on se, että täällä on 6 kämppää kytketty ja tästä lähtee 6 auttia Telluseiskalla eteenpäin. Toi on vähän hämärä, että mikä vittu tää on? Mihin tää menee? Tää on epäselvä F-liitin. Tänne pitäisi tulla heilumaan oikeesti tän saatana antennimittarin kaa. Kun mullahan ei nyt kotona näy ne saatanan ilmaiset saatanan DNA-kanavat, niin mun pitää se varastaa jostain silleen, että sitä ei kukaan huomaa. Tonne vaan pitää saada splitterin väliin tonne jonnekin ja kaivaa tonne maahan nyt sitten oma haaraliittymä. Kukaanhan ei sitä millään tavalla huomaa, kun sen tekee silleen siivosti. Näin me tehdään.